Ruokajärjestelmä on yksi iso ongelmavyyhti tällä hetkellä, kun mietitään ilmastonmuutosta ja koko planeetan ympäristöhaasteita. VTT tutkii tällä hetkellä, miten voitaisiin bioteknisesti tuottaa rasvoja. Eli käytetään mikrobeja, kuten hiivoja, rasvojen tuottamiseen. Kun tuotetaan rasvoja bioteknisesti, niin tarkoituksena on nimenomaan löytää vastaavia rasvakomponentteja, joita lihastakin löytyy, tai hyvin samankaltaisia. Eli siellä pyritään tuottamaan just sellaisia rasvayhdisteitä, joilla on samanlainen suutuntuma, mutta me katsotaan myös sitä rasvojen terveellisyyttä, koska usein kuluttaja linkkaa rasvat terveellisyyteen ja erityisesti lihatuotteissa usein myös kyseenalaistetaan rasvojen terveellisyys. Ruokajärjestelmä tuottaa tällä hetkellä yli 1/4 kasvihuonepäästöistä ja veden käytön osalta suurin osa makean veden varoista menee tällä hetkellä ruokajärjestelmään. Ja tämä kulminoituu siihen, että suurin osa näistä varoista käytetään nimenomaan lihantuotantoon, eläintuotantoon. Sen myötä me ollaan nostettu tällä hetkellä meidän tutkimusagendalle vahvasti rasvat, koska niillä on tosi iso rooli, kun mietitään lihaa, suutuntumaa, miltä lihaperäiset tuotteet maistuu ja miltä ne suussa tuntuu. Kaikista motivoivinta tässä on se, että me pystytään oikeasti tuottamaan ratkaisuja, jotka näkyy siellä kuluttajien ruokalautasilla. Että jokainen kuluttaja haluaisi valita sen kasvipohjaisen tuotteen sen lihatuotteen sijasta. Ja me uskotaan, että nämä rasvat on erittäin mielenkiintoinen ja lupaava yksi komponentti, jota sinne tuotteisiin tarvitaan, jotta niistä saadaan maistuvia.